Niin saa, juu, siitä saa tulla. Ei se kauan riitä, kun se solmus. Aivan normaalia, että johdut pitää olla tuolla ja aina solmuttelemaan. Juu. Harviksi onnistuu avaamaan. Ei, ihmeessä. Ei, kyllä, mä luulen, että sinne itsekin ihan sama. Ihan Rytmien vaihtuvuus on mulle tarkoitusta totta ainoa. Katsamaini tein unohtavin, kuin varkain sydämeni vei. Viva Espanja, nyt kaipuu rauhana ei. Muutaman kuolonen kiltaan vähtelua. Kerran löysin ystäväin, hetken yössä vierelläin. Kohta saathan udottaa pois, lämpö nousee. Toi vaatii pari tasoittavaa näköjään. Ei menee niin, että... Joo, mä silloin edellisen viikolla siirryin sinne katsomaan listaa. Ketä nyt? Ei se oikein tule. Ei tule yhtään. Menikö tänne rantaan? Meillä on tää kapea hiekka. Niin. Tuo on asfalttitielle, mikä menee. Se on siellä. On. Saatu vieraitakin. Kutsuvieraat ja juhlaväki sekä hyvät ystävät, ja niitä on paljon. Ja meillä on vielä 30 vuoden jälkeen 3 perustajan jäsentä mukaan. Saaron Jorma, Arviaiset, unohtamatta kuitenkin Korpelasku, joka on ei ihan 30, mutta melko lailla lähellä. Valitettavasti tämä yrityksen kunniapuheenjohtaja Aaro Öörling ei ole päässyt paikalle, eikä varapuheenjohtaja Tuula Lehtonenkaan ole päässyt. Mutta tämmöistä tämä elämä on. Jäsenmäärä yhdistyksessä on säilynyt suhko siinä 500 korkeudessa.
Ei suuria heittoja ole ollut. Mutta näitä aktiivisia jäseniä kaivattaisiin todella paljon. Tämä ukkoutui tai sakki ja pikkuhiljaa Jukka-Saarto on tehnyt meille tämmöisen pienen historiikin tästä meidän toiminnasta vuosien saatossa. Ja hän esittää sen kuuluvalla ja omaltakeisella esitystavallaan. Eiköhän ne satuteta Jorma Saarelle. Olette sydämellisesti tervetulleita tähän meidän juhlaan ja lämpimään syyspäivään. Koittakaa viihtyä. Yhdistyksemme jäsenet, rakkaat karavaanariystävät. Kun puheenjohtaja Jukka pyysi minua laatimaan jonkinlaista historiikkia, niin yhteen sattumien vuoksi oli mahdotonta muutamassa päivässä sitä tehdä 30 vuodesta. Mutta hän lupasi, että ota siihen apureita mukaan, niin talo tarjoaa kahvit. Ja niinhän minä otin Hilkan ja Pertin. Ja tästä ei tullut historiikkia. Tästä tuli sellainen lyhennelmä, voitaisiko sanoa Nurmijärven yhdistys eilen, tänään ja huomenna. Ja se huomenna osuus oli tosi helppo, kun siitä ei kukaan vielä tiedä mitään. Syyskuisena iltana 15.9.83 meitä oli muistin mukaan 20 perhettä. Kokoonnuttiin Nurmijärven osuuspankin tiloihin aikeena perustaa Nurmijärven matkailuvaunuyhdistys, niin kuin nimi Hirviö silloin kuului. Meillä oli liitosta Helsingin yhdistyksen silloinen puheenjohtaja Reijo Numminen kummisetänä. Yhdistys perustettiin ja siihen liittyi meitä silloisia Hyvinkään yhdistyksen jäseniä runsaasti, joka siinä vaiheessa tietysti aiheutti vähän närää ja mielestäni turhaan, koska Hyvinkään yhdistys voi äärettömän hyvin voi jo silloin. No niin, porukka on esmyläistä ja katsokaa kuinka paljon meitä on. Se on tosi hieno juttu. Ja SF Karavan Helsinki haluaa myöskin onnetella juhlipaa yhdistystä tälläkin kertaa. Olemme olleet johtunut ehkä aikaisemminkin, mutta emme ole tullut tästä standardia ja me Armikas päätettiin tulla ja luovuttaa se sinulle. Armi luovittaa, mä katselen. SF Karavan matkailuautoilijat haluaa onnitella Nurmijärveä tästä 30 hienosta vuodesta. Ja minusta on niin jännä, kun meillä on hyvin paljon samoja arvoja meidän yhdistyksessä. Me tykkäämme liikkua. Meidän pyörät pyörii tuolla pitkin maailmaa. Onnea teille. Meidänkin liikkuu jo, kun se matkustaa aika paljon, niin me mennään tähän jälkeen. Nurmijärveen kanssa. Vanhan sinä muuttuu. Mä laittaa ollenkaan. Mä oon ollut täällä ollenkaan. Oletko sä kirjoittanut sinne jo? Siis omas, niinkö?